Moi. Kevät tulee ja Lassilan lapsiperheparatiisin leikkikenttäkin on saamassa keväisen ilmeen. Viimeksi mä puhuin tästä koronatodistuksesta, jolla voitaisiin avata lähinnä kulttuurin tilaisuuksia, ehkä jotain muitakin aikaisemmin niille, jotka voidaan terveysturvallisesti ottaa sinne vieraiksi. No, demarit on tätä torjuneet, muun muassa Krista Kiuru sanoi A-talkissa, että se olisi sulkemistodistus, siis tämä koronatodistus, jolla voitaisiin avata. Mutta mulla on positiivista kerrottavaa. Demarit ovat muuttaneet kantansa ja suhtautuvat nyt asiaan myönteisesti. Hyvä niin. He ovat toki todenneet, että pitää selvittää tähän liittyvät oikeudelliset kysymykset. Ja totta kai Suomen ylikireässä perustuslain tulkintatraditiossa tässä nähdään nyt isoja yhdenvertaisuusongelmia. No, kaikessa voidaan halutessa nähdä isoja yhdenvertaisuusongelmia. Miten on yhdenvertaista esimerkiksi se, että jos meillä on yksi kapakka tässä ja 2 kilometrin päässä on toinen kapakka ja välissä sattuu menee maakunnan raja, niin tämä kapakoitsija saa pitää kapakan auki, mutta tämä joutuu pitämään kapakan kiinni. Onko se niin, että se virus tosiaan pysähtyy siinä maakuntarajalla eikä mene sinne toiselle puolelle? Eli halutessaan kaikessa voi nähdä yhdenvertaisuusongelman. Itse en näe tässä koronatodistuksessa ja korostan sitä, että perustuslaki kieltää vaan asettamasta eri asemaan ilman hyväksyttävää perustetta. Mun mielestä terveysturvallisuus on hyväksyttävä peruste ja lisäksi tässä on kyse siitä, että näiden kulttuurialan elinkeinonharjoittajien ja työntekijöiden perusoikeusrajoituksia puretaan, eli he pääsevät harjoittamaan elinkeinoa, he pääsevät tekemään työtä. Sivuminen sanoin, tänään perjantaina kuulin uutissa, että Ruotsissa tämmöinen koronatodistus tai itse asiassa rokotetodistus otetaan käyttöön, jotta vanhemmat ihmiset voi tavata vapaammin toisiaan. Ja Ruotsinkin perustuslaissa on tietysti taattu yhdenvertaisuus. On se kumma, ettei se siellä ole perustuslakiongelma. Kun on puhuttu nyt perustuslaista, niin sen jälkeen, kun oikeuskansleri arvosteltiin tässä liikkumisrajoitusasiassa, niin hän sanoi julkisesti, että hän voi ruveta stoppaamaan hallituksen esityksiä, joita hän pitää perustuslain vastaisina, jos sitä yksimielisesti yhteiskunnassa halutaan. No, ei haluta. Pitää ensinnäkin muistaa, että perustuslain vastaisuus tai mukaan se on aina tulkintaa. Siis aina tulkintaa. Ei hallitus esitä semmoisia lakeja, jotka jokainen näkee otsallaankin perustuslain vastaisiksi. Sellainen olisi esimerkiksi se, että säädettäisiin Suomeen kuolemanrangaistus. Eli kun ne on aina tulkintaa, niin kuin nyt vaikka tämä koronatodistus, niin pitäisikö yhden korkean virkamiehen, eli oikeuskanslerin, joka on varmasti pätevä ja integriteetiltään hyvä ihminen myös jatkossa, niin pitäisikö hänen voida päättää, että tuota ette vie, onko tämä demokratia? Ei todellakaan. Ja sitä paitsi se merkitsi sitä, että eduskunnan perustuslakivaliokunta ei pääsisi tekemään omaa työtään, eli harkitsemaan lakien perustuslainmukaisuutta, kun oikeuskansleri olisi stopannut ne jo valtioneuvostossa. Eli en siis kannata. Tässä tämän kerran asia. Moi!